Moikka! Kysy aikuinen mukaan ja tehdään yhdessä putoavat palikat. Noin ne napsahtelee alaspäin. Mitenhän tämä homma oikein toimii? Hidastettuna. Punainen, sininen. Punainen, sininen. Sininen, punainen. Mitä tässä tapahtuu? Tää voisi olla hauska. Tarvitset suojalasit, mäntyrimaa, suorakulman, kynän, Japanin sahan, vasaran, nauloja, kanttinauhaa, hioma-alustan, hiomapaperia, siveltimen, helmikalustemalia, suojahanskat. Ota ensin suora kulma, aseta se tiiviisti riman päähän ja merkitse lyijykynällä merkki 50 millin kohtaan. Aseta seuraavaksi suorakulman kanta kappaleen sivua vasten ja piirrä merkin kohdalta viiva. Suorita ympäripiirto niin, että piirrät merkin samalle kohtaa kappaleen molemmille sivuille. Näin sinun on helpompi seurata sahauslinjaa sekä päältä että sivusta. Kiinnitä kappale höyläpenkin leukojen väliin niin, että sahattava kohta jää lähelle höyläpenkin reunaa. Tee Japanin sahalla aloitusurat työntämällä pari kertaa ja sahaa. Saha ahkerasti, mutta älä paina liikaa. Tue kappaletta, kun lähestyt sahamisessa loppuvaihetta, näin rima ei repeä alapuolelta. Voit hyödyntää sahaamaasi kappaletta seuraavan kappaleen merkintää varten, jos se on suora. Tarkista, että päädyt ovat kohdikkain ja tue kappale rimaa vasten ja piirrä viiva. Jos suoran sahaaminen tuntuu vaikealta, voit hyödyntää sahaamasi palaa myös suoran sahaamisen aloittamisessa. Tue sahakappaletta vasten ja näin saat suoran aloituksen. Kun olet sahannut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 palaa, sahaus on valmis. Seuraavaksi hiotaan kappaleista pois terävät kulmat. Hio kappaletta hioma-alustaa vasten. Muista hioa puun syiden suuntaisesti. Vaihtoehtoisesti voit käyttää myös hiomapaperia, joka on kiinnitetty hiomatukeen. Kun olet hionut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 palaa ja pinnat ovat siistejä, olemme valmiita maalaamaan. Maalaamisessa käytetään vesiliukoista helmikalustemalia. Aikuinen laittaa sen astiaan. Painele ylimääräinen maali astian reunoihin ja levitä siveltimellä tasaisesti ja rauhallisesti maalikappaleen pintaan. Jatka maalaamista, kunnes kaikki palat on maalattu toiselta puolelta yhden kerran. Varo, että maalia ei menisi kovin paljon kappaleiden reunoille. Kun maali ei enää kiiltele valossa, se on kuivaa. Käännä palat silloin ympäri ja maalaa seuraavaksi toinen puoli punaisella maalilla. Tietysti voit valita itse värit, mitä käytät. Vaaditaan paljon tarkkuutta ja kärsivällisyyttä, että maalaus onnistuu siististi. Tuo kuivuneet palat höyläpenkin päälle ja aseta niiden päälle kanttinauha. Katkaise vähän palajonoa pidempi pätkä ja asettele se seuraavaksi joka toisen palan päältä, joka toisen palan alta ja lyhennä nauha sopivan mittaiseksi. Mittaa kanttinauhasta 3 yhtä pitkää nauhaa ja katkaise ne. Seuraavaksi naulataan. Laita ensimmäinen pala höyläpenkin väliin ja aseta yksi nauhoista keskelle palaa. Pidä varovasti naulasta kiinni ja naputtele kevyesti, että saat naulan alulle ja naputtele naula pohjaan asti. Ota pala irti höyläpenkistä, tarkista, että nauha on kiinni ja aseta pala uudestaan höyläpenkin väliin niin, että nyt puhdas pääty jää ylöspäin. Aseta toinen nauha ihan reunaan, palan reunaan ja naputtele naula alas. Aseta kolmas nauha palan toiseen reunaan ja naputtele naula alas. Kun avaat höyläpenkin, palan ja nauhojen pitäisi näyttää tältä. Kaikki suuntaavat alaspäin, toisessa päässä on 1 nauha ja toisessa 2.
Käännä seuraavaksi alaspäin roikkuvat nauhat palan sinisen puolen yli. Tarkista, että nauhat ovat suorassa, mutta älä vedä niitä liian tiukalle. Aseta seuraava pala nauhojen päälle niin, että sininen puoli jää ylöspäin. Vedä nauhat napakaksi, mutta älä kiristä liikaa. Kiinnitä seuraavat 2 nauhaa naulaamalla. Ensin toiseen ja sitten toiseen reunaan. Jos kappaleet meinaavat löystyä naulaamisen aikana, kiristä höyläpenkkiä välillä. Kun avaat ja löysäät höyläpenkkiä, pidä kiinni kappaleesta niin, ettei käy kuin tässä. Naulaa toisen palan 3. nauha keskelle palaa. Aseta naulatut kappaleet pöydälle niin, että sininen puoli jää päälle päin. Vedä nauhat ylitse. Tarkista, että ne on suorassa ja laita seuraava pala nauhojen päälle. Näin huomaat, että joka toisen palan päätyyn tulee 1 nauha ja joka toiseen 2 ja toisella puolella päinvastoin. Jatka naulaamista, kunnes kaikki palat on kiinnitetty kanttinauhaan. Hei jes, putoavat palikat tuli valmiiksi. Ei kun näyttämään kavereille. Kiitos ahkerasta tekemisestä. Muistitan siistiä paikat työskentelyn jälkeen.